Mä ostin uuden kameran. Eli tosiaan ne, ketkä seuraa mun Instagramissa, niin on tietosi siitä, että mä pyörähdin Rajalassa, joka aika usein tarkoittaa sitä, että sieltä myös jotain lähtee matkaan. Ja mä ostin siis uuden kameran. Canon EOS R5. Tästä mä oon pitkään puhunut, että tää on todennäköisesti se mun seuraava upgrade. Ja mä haluaisin myös puhua vähän siitä, että miksi mä valitsin nimenomaan tän. Ja vähän mihin hintaan mä myös tän kameran hommasin. Ja ei itse asiassa, siinäkään ei ollut ihan vielä kaikki. Eli RF24 70 2.8 aukolla. Joo, eli tämmönen duo tosiaan lähti Rajalasta mulle tällä kertaa mukaan. Joku, ketkä katsoi mun noin kuukauden vanhan Q&A-videon, niin varmaan ihmettelee, että hetkinen, että siinä videossa mä puhuin siitä, että ei mulla ole kyllä rahaa lähteä ostamaan nyt mitään uutta kameraa. Ja yhtäkkiä mulla onkin tässä niinku 4 000 euron kamera ja melkein 3 000 euron linssi. Joten voitaisiin vähän puhua siitä, että miten mä näen niin yhtäkkiä tälleen vaan hommasi. Eli osa varmaan tietää sen, että mulla oli myös Sony A73 ja siihen linssi Tamron 287 Femma. Eli tosiaan RIP Sony, koska mulla ei ole enää Sonyä ollenkaan. Eli Sony A73 ja sen linssi lähti vaihtoon ja myös lähti vaihtoon aika paljon muutakin. Eli multa löytyi myös Canonilta 2400 Femma f4-linssi ja Sigma 150-600 mm. Ja nekin lähti myös vaihtoon. Eli mä olin pitkään siis haaveillut kyllä siitä, että mä hommaan itselleni jonkun tämmöisen 2470. Ja mulla löytyi se 2400 Femma, mutta kun se oli F4 aukolla ja mullakin suurin osa kuvauskeikosta on itse asiassa sisällä, niin sillä linssillä tuli oikeasti aika harvoin kuvattua sen F4 takia. Joten mä koin, että jos mä annan sen pois, että mä saan vähän ekstra rahaa sieltä vaihdossa, niin sit mä pystyn hommaan itselleen semmoisen linssin, mistä mä oon niinku pitkään jo unelmoinut. Ja sit mulla oli myös se Sigma 150-600 mm, niin se oli mulla niin vähäisessä käytössä, että mä koin, että se on vaan fiksumpaa antaa jollekin seuraavalle pois. Jollekin, joka sitä oikeasti käyttää, koska mulla se sit kuitenkin niinku pääosin oli vaan niinku hyllyssä. Sitä oli kyllä tosi kiva käyttää silloin, kun sillä oli niinku kuvaamassa. Siitä olisi saanut tosi paljon siistejä YouTube-videoita, mutta sekin oli kuitenkin niinku 1200 euron linssi, niin että se vaan seisoo siellä hyllyssä, niin vähän turhan kallis siihen. Joten oli fiksumpaa antaa sekin pois. Eli tosiaan Sony A73, 287 Femma, 24 100 Femma ja 150 600 millinen. Lähti kaikki vaihtoon, että mä sain nää ostettua. Eli käytännössä siis tästä noin 4000 euron rungosta mä en itse siis maksanut tästä käytännössä yhtään mitään, koska ne mun vaihtolaitteet käytännössä korvas kokonaan tämän kameran mulle. Ja sitten tästä linssistä mä oikeastaan maksoin ainoastaan noin 2700 euroa. Eli tääkin linssi oli siis alennuksessa ja tässä oli semmonen Canonin cashback-tarjous, että sä saat 250 euroa takaisin, kun sä rekisteröit tämän Canonin sivuilla. Eli tämmönen setti lähti tällä kertaa mukaan. Ja nyt mä voitais lähteä vähän kuvailemaan, ottaa vähän ensitunnelmia näistä kameroista, tästä linssistä, koska mä tiedän, että tässä on aikamoinen duo meillä käsissä. Alright, eli lähdetään räpsiin muutamat kuvat ja meillä itse asiassa toimii Veikko nyt tässä vähän mallina, niin saadaan jotain niin kuin ihan oikeita kuviakin tänään otettua. Ja lähdetään katsomaan. Meillä on ihan kivaa pientä puuta, näkyy vähän aurinkoa, näkyy vähän vihreyttäkin jo puissa, mikä on ihan mukavaa vaihtelua. Että ehkä me joskus saadaan vielä kesä aikaiseksi, mutta lähdetään katsomaan meille joku hyvä spotti. Me halutaan varmaan vähän takavaloa siihen. Katsotaan, pitäisi se tulisi tohon seisomaan. Katsotaan, jos me saadaan kasvot niinku varjopuolelle ja sitten saadaan vähän takavaloa tuolta ja vähän tonne taustalle noita vihreitä lehtiä, saadaan vähän kesämeininkiä. Tarkennus ja muutama räpsy.
siitä ja voitais ottaa ihan semmonen, ottaa siitä kamerasta semmonen close-up, että jos sä pidät sitä vähän silleen niin kuin saisit kuvaamassa, jos sä käännyt vähän tonne päin, just tommonen vähän niinku sivuprofiili meininki, niin katsotaan jos me tullaan tähän ja otetaan tosta tommonen vähän niinku behind the scenes tyylinen valokuva. Ottaa yksi, mutta otan tällä niinku syystä. Otetaan vaan, joo. Eli otetaan tosta, vaihdetaan AF-metodi tonne ja mä otan tosta tulee vähän ikävästi toi puu tuolla. Katsotaan saataisiko me joku tommonen hauska, vähän laajempi kuva. Jos mennään tonne lähelle maan tasoa ja tämmönen vähän erilainen. Mulla on vähän hakemista vielä tämän kameran kanssa, koska siis no tää on kirjaimellisesti eka kerta kun mä otan tällä kuvia niinku tälleen kunnolla. Oon nyt pari testikuvaa ottanut aikaisemmin, mutta vähän silleen, että mistä mitäkin niinku tapahtuu vielä, mutta otetaan tosta tommonen hauska, vähän niinku kesäinen fiiliskuva. Mut siis tälleen niinku ensivaikutelmalta niin tarkennusjärjestelmä on ainakin niinku todella nopea. Ja toi kuvan vakautusjärjestelmä on kanssa niinku, on siis ihan uskomattoman hyvä. Et mä otin muutaman testikuvan kotona niinku käsivaralta jollain niinku 0,4 sekunnin niinku sulinailla. Ja silläkin pystyy saamaan vielä niinku käsivaralta niinku tarkkoja kuvia. Et se on niinku ihan älyttömän hyvä kyllä. Katsotaan, pysy myös vähän tonne päin. Otetaan tälleen niinku aurinkopuolelta luodaan. Käyn ihan milli niinku tonne päin. Noin, luodaan vähän tämmönen niinku Rembrandti. Tähän tulee varjo tommonen kolmio tohon kasvoille. Niin katsotaas. Liikutaan tonne päin. Katsotaas miltä se näyttää. Käännyt vähän just sinne päin. Jep. Siinä on aika hyvä. Jep, kato sinne. Jep. Ja siitä pari räpsyä. Noin. Nice. Tämmösiä niinku vähän ensireaktioita tuntuu älyttömän hyvältä. Ja siis sen pitää tuntua, koska on kyseessä 4 000 euron kamera ja melkein 3 000 euron linssi. Et jos tää tuntuisi niin älyttömän huonolta, niin se olisi, en tiedä, hiljaiseksi vetäisi. Eli miksi mä sit valitsin EOS R5? No kun mä lähdin miettimään kameran vaihtamista, niin mulla oli oikeastaan 3 eri vaihtoehtoa. 1, ostaa toinen R6, 2, ostaa R6 Mark II tai sitten tää R5. No R6 kohdalla mä mietin, että haluanko mä ostaa oikeasti 2 samaa runkoa, mikä toisaalta olisi hyvä, koska sitten ne molemmat tuottaisi täysin samanlaista kuvaa. Mutta sitten mä mietin, että en mä välttämättä halua 2 samaa runkoa. R6 Mark II kohdalla mä sitten rupesin miettimään, että okei, että se on pieni päivitys R6, mutta se on ehkä vähän liian pieni päivitys R6. Niin mä ajattelin sitten, että jos mä kuitenkin laitan kameraan niin paljon rahaa kiinni, niin mä haluan myös, että se sitten niinku tarjoaa mulle jotain ekstraa ja hyviä päivityksiä. Niin sitten oikeastaan ainoaksi vaihtoehdoksi jäi sitten tää EOS R5, koska tää on mulle sitten niinku todella iso päivitys. Koska tässä on muun muassa melkein tuplasti enemmän megapikseleitä kuin R6, eli tästä löytyy 45 megapikseliä. Ja sitten videospeksien osalta tällä löytyy esimerkiksi 4K 120 freimiä sekunnissa, mikä tulee todellakin käyttöön. Ja sitten täällä pystyy muun muassa ottamaan 8K videokuvaa, mitä mä luulen, että mä en ihan hirveästi tule käyttämään, mutta se mahdollisuus kuitenkin löytyy, kun sillä löytyy se hyvä tavallaan käyttötarkoitus. Eli tämä R5 on oikeastaan niin kuin valokuva- ja videospeksien osalta semmoinen aika niin kuin täydellinen paketti just mulle. Joten siinä oli oikeastaan se syy, että miksi mä sitten päädyin tähän R5. Ja yksi asia, mistä mä oon erityisesti tykästynyt nyt tässä R5, niin on ehdottomasti tämä kuvanvakautusjärjestelmä, koska siis tämä voisi niin kuin innostaa mua tekemään myös enemmän tämmöisiä tavallaan lähestyttävämpiä videoita, tämmöisiä ehkä vlogityyppimäisiä enemmän, että mä meen vaikka kuvausreissuille tai kerron mun enemmän mun arjesta tai mitä ikinä, koska siis tämä materiaali näyttää hyvältä myös tälleen niin kuin käsivaralta, että mulla ei aina tarvitse olla se kamera, missä niin kuin kolmijalalla kiinni, vaan mä pystyn myös tälleen käsivaralta niin kuin kuvaan niin kuin vakaata ja hyvännäköistä materiaalia. Et katsotaan, että saisiko tää mua vähän innostumaan tavallaan kuvaamaan enemmän sitä mun valo- ja videokuvaajan arkea. No niin, eli nyt on tosiaan ensimmäiset testivalokuvakin otettu tällä kameralla ja tuntuu kyllä, pakko kyllä myöntää, että tuntuu hyvältä. Kirpasin ihan sikana ostaa tää kamera kyllä silloin kun tämän ostin, mutta tuntuu ihan älyttömän hyvältä. Toki vielä vähän hakemista, ei ole tottunut tähän käyttöliittymään. Tässä on pikkusen eri tavat, mistä asiat vaihtuu, mutta tuntuu sika hyvältä. Ja nyt otetaan kanssa täällä ulkona vähän tämmöistä videotestiä, että miltä tää videomatsko näyttää tälleen pihallakin. Et nyt on aika silleen
sinänsä ääriolosuhteet, koska meillä on siis tosi kirkasta auringonvaloa tuolla. Et ihan mielenkiintoista nähdä tavallaan, miten tämä kamera myös niinku performaa tämmöisessä tosi vaikeassa niinku valotilanteessa, missä on niinku tosi paljon kontrastia tummien varjojen ja tosi kirkkaiden niinku valojen välillä. Mutta on kyllä siis aivan todella innoissani siitä, että ostin sitten kuitenkin tämän kameran, vaikka tosiaan vähän niin kuin jännitti sitä kameran ostamista, koska tää on niin älyttömän kallis sijoitus. Sen pidemmittä puheitta, mä luulen, että tää ensimmäinen pieni kamerariviili on aika lailla tässä. Tulossa ehdottomasti paljon videoita tällä kameralla. Odotan mielenkiinnolla tosi paljon noita POV-kuvauksia, käydä vähän katuvalokuvaamassa tällä kameralla ja niin edespäin. Mutta ei siinä. Tykäkkää, jos on jotain tykättävää. Me nähdään erittäin pian ja sammara.